No moro. Tämä olisi tämmöinen pieni oppitunti siitä, mikä on hyötysuhde. Ja tämä on sivulla 51 tämä asia. Niin on olemassa semmoisia tosiasioita, että ihan mikä vaan joku laite, mikä toimii, vaikkapa sähkömoottori, se voi olla joku lamppu, joku vaan, niin sillä on joku hyötysuhde. On näin. Eli miten paljon sitä tehoa menee sisään tai energiaa menee sisään, miten paljon me saadaan energiaa sieltä ulos tai tehoa ulos, ja mikä on sitten tämä häviöiden määrä, mikä sitten siinä, joku vaan moottori kun pyörii niin kuin tässä, niin miten paljon tulee häviöinä sitten siellä ulos, niin kaikkien niiden pyörittämisessä vastauksen tulee monesti prosentteja, niin kuin tässäkin, niin tämä selviää nyt, mikä se on. Että ajatellaanpa näin, että meillä on tässä joku sähkömoottori tässä. Sillä ei ole mitään väliä, että onko se joku tosi iso kooltaan vai pieni vai joku keskikokoinen. Sillä ei ole yhtään mitään väliä, että jos se nyt sitten ottaa tehoa sähköverkosta, joku vaan tehomäärä, vaikkapa 1000 wattia on näin. No tossa sitten homma toimii, moottori pyörii, mutta tosiasia on se, että jos tässä kohtaa menee tehoa 1000 wattia tänne moottoriin, niin tästä ei saada pyörimisenergiaa 1000 wattia ulos, vaan se on joku vähän vähemmän. Se voi olla vaikka 900 wattia. Ja sitten se, että jos tänne meni 1000 wattia, täältä saadaan ulos 900 wattia, niin kysymys kuuluu, että minne se 100 wattia sitten menee. Niin se on häviöt. Sen nimi on häviöt. Se muuttuu lämmöksi jossakin kohtaa sitä sähkömoottoria. Niin vaikkapa sitten kitka. Niin et ihan mikä vaan tämmöinen pyörivä asia, mikä täällä on. Tässä on laakeri, niin kuin täälläkin. Se pyörii siinä tosi hienosti, kun se siinä laittaa pyörimään kädellä, ja se pyörii siinä vaikka kuinka kauan näin. Mutta kuitenkin se joskus pysähtyy, eli siellä on kitkaa. Niin se muuttuu lämmöksiin sähkömoottorissa. Ja toinen on se, että siellä on käämit. Sähkömoottorin pyöriminen perustuu magnetismiin, sähkömagnetismiin, niin siellä on käämilankaa, jonka läpi menee energiaa, sähkövirtaa, niin nekin lämpeävät siinä. Niin kaikki tässä koko homma niin kuin lämpee siinä. Ei se paljon lämpeä, mutta lämpee kuitenkin. Ja se on se häviöt, ja teho, mikä tulee ulos, on sitten siinä vähän vähemmän. No, se voi olla monelle tämmöinen niin kuin ikävä hetki, että joku tämmöinen asia, kun tässä niin kuin ymmärtää, mutta siihenkin liittyy sähköopissa aina joku laskukaava, että siinä äsken oli tämmöinen homma, että täälläkin luki meillä näin, että oli 1000 wattia tänne ja 900 wattia ulos, niin se on vaan näin, että niistä pystyy laskemaan monennäköistä asiaa, häviöitä ja sitten se hyötysuhde, mikä on prosentti tai desimaaliluku, jompikumpi. No, sitten tässä on näin, että se on tämmöinen, tämä on vähän niin kuin N-näköinen kirjain, mutta sitten on tämmöinen homma, että se ei ole N, vaan se on semmoinen kuin eeta on tässä näin. Tämä on eeta on tossa, mutta puhutaan hyötysuhteena tossa niin kuin aina näin. Ja se on näin, että se on tämä P2 jaettuna P1, ulos saatu teho jaettuna sisäänotettu teho. Niin on olemassa semmoisia muistisääntöjä, että jos laskee hyötysuhdetta, mikä tässä nyt oli, niin tänne jakolaskun alle tuleva luku on aina isompi. On näin. Jos ei niin kuin tiedä, kummin päin ne mahtokaan olla, niin tämä tapaus, mikä meillä tässä äsken oli,
niin se tulisi sitten laskimeen näin. Eli jos meillä tässä oli se homma, että 900 wattia saatiin ulos, otan nyt tuosta pois, eli tässä ulos saatu teho jakolasku oli 900 wattia, sisään otettu teho oli 1000 wattia, on näin toi, niin 0,9 oli tämän hyötysuhde. Näin, ja tämähän muutetaan helposti prosentiksi. Eli 0,9 on sama asia kuin 90%. Niin voisi sanoa, että tämän äskeisen moottorin, mikä tässä laskettiin, niin sen hyötysuhde on ihan kohtalaisen hyvä. Ei mene kuin 10% hukkaan, eli häviöihin. On näin. Ja se oli näin. 1000 wattia miinus 900 wattia oli se häviöiden määrä, joka oli muuten tässä, pistän näin, että P alaindeksi H oli 100 wattia, on näin. Eli voisi ajatella näin, että jos 90% oli hyötysuhde, niin lämmöksi menee sitten 10%, on näin. Eli toisin sanoen, se häviöiden toi ja ulos saatu teho toi, niiden summa on se meidän sisään otettu teho. On näin. No, tässä mulla on tämmöinen joku toinen esimerkki tässä sitten tässä tekstinä niin kuin näin, että jos sulla on joku liäsi, niin semmoinen, missä on vaikkapa yksi levy, niin vaikkapa 1000 wattia teholtaan, niin et ei sitä 1000 wattia siinä hetken päästä tosi kuuma, niin ei se 1000 wattia kun siinä on, niin se ei mene kaikki siihen kattilaan ja siihen veteen loppujen lopuksi, vaan se lämmittää sitä koko laitetta, sitä liettä, koko liesi niin kuin lämpöä siinä. Niin mä oon tässä heittänyt, että se voisi olla vaikka 60% sen hyötysuhde. Eli 600 wattia siirtyy siihen kattilan lämmittämiseen, eli veteen, jos vettä lämmitetään. Ja sitten 400 wattia menee siihen niin kuin lieden siihen niin kuin rakenteisiin ja hukkaan. Se vaan lämpee niin kuin sitä, se ympäristö, mikä siinä sitten on. Että semmoista liettä ei olekaan, mikä täysin lämmittäisi pelkästään sitä kattilaa ja mikään muu siinä niin kuin ei lämpee. Induktioliäsi on melkein semmoinen, mutta ei sekään ihan ole, jos oikein tarkkoja ollaan. Niin siinä on semmoinen pointti. No, sitten tuossa yksi tämmöinen tosiasia, että joku laite, siis hyötysuhde, ei voi olla yli 100%, on näin. Eli sitten se itse laite tai prosessi, mikä onkaan, niin se tuottaisi sitten enemmän energiaa kuin sinne oltaisiin viety. Niin sitten se olisi ikiliikkuja ja taas semmoinen fakta, että semmoista ei ole niin kuin mahdollista tehdä. Tuolla jossakin pyörii netissä tai mitä onkaan silloin tällöin, että nyt semmoinen on tullut, mutta ei se vaan ole mahdollinen asia. Mutta jos semmoisen sä meinaat keksiä, niin sitten siinä kyllä rikastuu. Sen voi myydä mihin hintaan vaan, koska koko maailman energiapula olisi ratkaistu sitten sillä laitteella. No joo, se on toinen juttu. Mutta onko olemassa joku laite, minkä hyötysuhde olisi tasan 100%? Niin ajatellaan, että jos nyt sitten se asia, että häviöt oli se lämpö, kun menee jossakin, joku moottori tai joku vaan, niin lämpeää siellä. Niin jos olisi sellainen tilanne, että on joku huone, mitä pitää lämmittää sähköpattereilla, niin jos tarkoitus on ainoastaan muodostaa lämpöä, niin eikö sitten sen huoneen lämmittämisen oleva patteri, niin sen hyötysuhde olisi täysin tasan 100%. Olettaen, että siinä ei ole mitään merkkilamppuja eikä mitään.
niin jos ei se ole se, niin ainakin aika lähellä sitten on. Niin se keskustelu kyllä ikinä niin kuin lopu, että onko se täysin tasan 100.0, että se on näin, kun ottaa huomioon kaikki johtimet ja nekin lämpöä ja johdin tulee jostakin seinän läpi, niin mitä sitten? Mutta periaatteessa se olisi näin. No joo. Noin. Sitten tässä tämmöinen pikku esimerkki, että tossa on mulla sähkömoottori, ottaa verkosta 750 wattia ja antaa akselilta ulos 565 wattia. Lasketaan sen moottorin hyötysuhde ja paljonko meni energiaa sitten hukkaan, eli häviöihin. Ja se oli näin. Eli se antoteho 565 jaettuna 750 wattia, otan tuosta tällä painikkeella, tulee näin 0,75 pyöristettynä, pilkkua tänne 2 kertaa, 75%. Okei, semmonen ihan niinku hyötysuhteeltaan ihan ok moottori, mutta voisi ehkä vähän parempikin olla. No, hukkaan mennyt energia, 750 miinus 565 on. Sitten tuossa hukkaan meni 185 wattia, mikä muuttui lämmöksi. On ne. No sitten tässä, että jos sitä hommaa ajatellaan toisinpäin, että sulla on kerrottu joku hyötysuhde 64%, joka on sama kuin 0,64. Eli jos moottorin hyötysuhde oli 64% ja se antaa sitten akselilta ulos 2300 wattia, niin miten paljon se ottaa sitten sähköverkosta tehoa? Niin se on pakko olla enemmän kuin tämä. Totta kai. No, jos meidän se laskukaava oli tämmöinen, että hyötysuhde on antoteho jaettuna ottoteho, niin semmoisella pienellä pyörittämisellä tässä voidaan tämä kaava muodostaa uudelleen, että se P1 eli ottoteho on antoteho jaettuna sillä hyötysuhteella 2300 jaettuna 0,64. Eli jos sä jaat jonkun luvun 0, jotain, se lopullinen tulos kasvaa, joka on 3594 wattia. Olisi näin. Ja sitten tehdään tämä, jos ne olisi laittanut väärinpäin. Jotenkin vaan, että 2300 jaettuna, tuolla 0,64 jaettuna 2300. Jotakin tästä touhuu näin. Tulee tämmöisiä ihan päättömiä lukuja, niin ei se niin voi mennä. Että sitten pystyy vähän päättelemään, että meniköhän se niinku oikein vai ei. Okei. No sitten toi esimerkki 4, mikä sitten tässä on, että jonkun laitteen tehohäviö oli 200 wattia, ja se otti sähköverkosta 1750 wattia, niin laske se ulos otettu teho sekä hyötysuhde. Okei? Eli jos se oli näin. Ottoteho oli se antoteho plus häviöt. Se on niin kuin näin. Niin jos pitää ratkaista tästä toi P2, eikö niin? Jos pitää tosta toi P2 täältä saada, niin kuin, että se on jotain, niin tämä pitää tästä liikuttaa tänne on-merkin toiselle puolelle, tonne, niin sitten kävi näin. Jos joku vaan menee tässä on-merkin yli, se muuttuu miinusmerkiksi, joka on tossa. Niin, okei, tuo lukee. P1 oli 1750 miinus 200 wattia, niin se antaa meille ulos totta kai 1550 wattia. Niin nyt tämä tässä tarvittiin siihen, että tämä tarvitaan siihen, jotta voi laskea sen lopullisen hyötysuhteen. Eli 1550 jaettuna millä? 1750 on 0,89 pyöristettynä
olisi näin. Semmoinen homma. Noin, sitten tämä viimeinen esimerkki tässä, tämä on vähän pidempi. Tästä tulee vähän fysiikkaa enemmänkin tossa, mutta ehkäpä tämän esimerkin semmoinen idea tai ydin on siinä, että miten niin kuin, jos vertaa siihen, että pitäisi ihmisen tehdä tämmöinen niin kuin joku kantaminen tai nostaminen tai joku muu, niin miten sähkömoottoreiden tämmöinen käyttö helpottaa tätä touhua, mikä tässä sitten on. Okei, eli meillä on tässä joku nosturi, ja se nostaa tossa 1200 kiloa tavaraa kertaheitolla 12 sekunnissa 9,5 metrin korkeuteen. Okei. Ja sitten, että lasketaan hyötysuhde, jos sähköverkosta otettiin 12,5 kilowattia tehoa nyt sen 12 sekunnin ajan. Niin kaikki lähtee nyt siitä, että me listaamme kaikki suuret, mitä me tiedetään. Se on näin. Massa, M, 1200 kiloa, T, 12 sekuntia, H, eli korkeus, 9,5 metriä, P, 12,5 kilowattia, pitää muuttaa pois näistä kiloista se. Tämä on sama asia kuin 12 500 wattia. Ja nyt kun meillä joku nousee 9,5 metrin korkeuteen, mikä tämä G oli? Se on vetovoiman kiihtyvyys maassa. Tämä on vakioluku, se ei muutu mihinkään, se on tässä. Se pitää käyttää myös tässä tehtävässä. No, semmoinen fakta meillä on olemassa, että nyt se moottori, mikä siellä sitten on, niin se tekee työtä ja työn yksikkö on joule. Joule on semmoinen ehkäpä asia näistä fysiikan näistä asioista, sitä ei pysty näkemään, sitä ei pysty mitenkään tunnustelemaan, se vaan niin kuin on. Että ajatellaan, että sulla on joku 1200 kiloa, sen näkee semmoinen joku iso joku kontti tai joku möhkäle, kun nostaa ylöspäin. Tämä tässä 12 sekuntia, se vaan tuossa menee, alkaa nyt, loppuu nyt. 9,5 metriä, sen pystyy näkemään, että se on tossa vähän ylöspäin tuolla. Ja sitten tässä, että jos sulla on jossakin joku vaikkapa 100 tai 5 joulea, sä et pysty mitenkään pitämään sitä kädessäsi niin kuin näin. Se on niin kuin mahdoton juttu. Mutta semmoista niin kuin tapahtuu, jotta meillä nyt sitten tämmöinen joku kuorma tai tämmöinen taakka nousee tommosen korkeuteen. Ja semmoisen työn tekemiseen tarvitaan aikamoinen määrä sitä jouleja, eli työtä, ja lasketaan tämmöisellä kaavalla kuin V. Tämä ei ole sama kuin watti. Jos lasketaan työtä, sen toi suuren tunnus on V niin kuin work, ja se on MGH, massa. Massa kertaa vetovoiman kiihtyvyys kertaa se korkeus. Eli 1200 kiloa kertaa G, 9,81 kertaa H. Miten korkealle se nostettiin? 9,5 metriä. Okei, tarvittiin aikamoinen kasa työtä, eli 111,8 kilojouleja, eli 111 834 joulea on näin. Eli periaatteessa nyt sitten tässä, kun se oli 12 sekuntia päällä se itse moottori, niin tämmöinen määrä työtä tehtiin ja homma on niin kuin siinä. Mutta sitten on tämmöinen toisenlainen juttu, eli meidän pitää laskea se teho, jolla moottori antoi sitten siihen nostamiseen sitä itse energiaa. Kun sähköverkosta tuli tämmöinen kilowattimäärä, niin siellä on häviöitä vähän joka paikassa, siinä moottorissa, jossakin mekanismissa, niissä vaijereissa ja rattaissa, niin tämmöinen määrä ei mene siihen nostamiseen. Se on pakko olla vähän vähemmän. Okei? No, semmoinen kaava olemassa, kun työ on teho kertaa aika. Ja sitten tässä nähdään semmoinen homma, että tämä W tässä ei ole
tämäkään ei ole watteja, vaan se on sama asia kuin tämä nostettu, tämä työ, mikä tässä on. Tämä on tässä teho ja sen yksikkö on watti. Näissä nimittäin pyörii niitä samoja kirjaimia tuolla vähän väliä, mutta pitää katsoa, että mikä sitten siellä on. Okei? No, jos se nostettu, sen nostoon tehty työ oli 11 000 jotakin tuolla, niin se on näin, että sen on pakko olla se teho kertaa aika. Okei? Niin me saadaan siitä sitten taas kaavaa pyörittämällä tämä P2 ulos. Ja se on taas laitettu ihan tahallaan, että me tiedetään mikä se P oli. Tämä oli P1, nyt tämä on P2. Me jaetaan tämä tänne alle, tämä jää tänne yksin, niin tulee tämmöinen. Se työ, tämä näin, niin 11 834 jaettuna sillä ajalla, kauaksi sitä kesti, 12 sekuntia, niin tuli semmoinen juttu. Joulea sekunnin aikana, niin se on meillä teho. Niin tuli tämmöinen pyöristettynä 9320 wattia. Se on näin. Et tässä on niinku 2 tämmöistä kaavaa, mitkä nyt ei ihan hirveästi tuohon niinku sähköoppiin liittynyt, tai ei liittynyt juuri mitenkään, mutta tää on fysiikkaa tossa. Niin sitten tässä hyötysuhde, palaamme siihen, niin antoteho jaettuna ottoteholla 9320 jaettuna millä 12 500, niin tuli 74,6% on näin tuolla hyötysuhde. Tämän kyseisen moottorin. En osaa sanoa, että onko tämä vähän tai paljon, koska en ole sitten tiennyt, en ole. No, me saadaan siitä sitten taas kaavaa pyörittämällä ulos tämä P2. Eli jos P1 oli se ottoteho, P2 on antoteho, niin 111 834 jaettuna 12 sekunnilla antaa meille 9320 wattia pyöristettynä, on näin. Niin, eli se oli pienempi, se mikä siihen itse kuorman nostamiseen sitten kohdistui. Okei? No sitten tuossa laskemme tästä hyötysuhteen, eli 9320, eli antoteho jaettuna ottoteholla 12 500 antaa meille tuossa 74,6% olisi tossa. Olisi nyt sitten tämän sitten nosturin hyötysuhde. On näin. No, sitten tämmöinen lisätehtävä tähän liittyen. Eli laskemme, että miten paljon tämä nosto maksoi. Eli ajatellaanpa näin, että ehkä tässä tehtävästä tulee semmoinen, että jos nyt sitten joku ihminen pitäisi nostaa tämmöinen määrä tavaraa nyt sitten vaikkapa joku tämmöinen määrä kerrallaan tässä, niin miten paljon helpolla pääsee, kun joku moottori tekee sen. Ehkäpä näin, että pitää laskea ensiksi semmoinen homma, että miten monta tuntia on 12 sekuntia. Niin se on näin, että se pitää jakaa tuossa 12 jaettuna 60 kertaa 60, koska 60 sekuntia menee 1 minuuttiin ja niitäkin on 60 siinä tunnissa, niin tulee tämmöinen kuin 0,0333 tuntia. Se on näin. Nimittäin semmoinen, että joku ajattelee, että 12 sekuntia on 0,12 tuntia, niin ei ole, vaan se tehdään näin. Okei? No sitten, jos meidän tarkoituksena on saada kilowattitunnit, niin pitää nyt katsoa se teho, mikä se sähköverkosta otettu homma oli, niin 12,5 kilowattia. 12,5 kilowattia, niin se pitää kertoa tällä.
kertaa 0,00333. Niin tulee semmoinen luku kuin 0,041 tuossa 6 tai 7 pyöristyksestä johtuen näin monta kilowattituntia, eli ei käytännössä juuri mitään. No, jos 1 kilowattitunti maksaa 12 senttiä ja oltiin käytetty 0,04, niin se pitää totta kai tämä luku tässä kertoa sitten 0,12 euroa, niin tulee semmoinen kuin 0,5 senttiä. Mä pistän tästä nyt sitten mä pistän tämän tästä nyt näin päin, niin näkyy. Tässä olisi eurot, 10 sentit, 1 sentit, ja sitten tässä on näin 0,5 senttiä maksu. Eli ei juuri mitään. Ehkäpä tämän lisätehtävän opetus on nyt sitten siinä, että sähköenergia omalla tavallaan on niinku kallista ja halpaa niinku samaan aikaan, mutta jos pitäisi joku porukka tai itse kantaa tämmöinen kasa tonne jonnekin 9,5 metrin korkeuteen, niin ehkä vasta maksaa 5 senttiä. Jos miettii sitä hommaa, kun monen vaivaista olisi ollut, se kantaa vaikkapa käsin. Että semmoinen homma.